Hei kaikille katsojille. Olen oikeustieteen tohtori, yleisen oikeustieteen dosentti Petter Kavonius. Aiheena nyt tässä jaksossa ja tänään tutkimukset siitä, onko olemassa henkimaailma. Ja ihmisen elämän jatkuminen aineellisen kehon kuoleman jälkeen tällaisessa henkimaailmassa. Tällaisen tutkimuksen seuraaminen on minulla ollut aktiivisena harrastuksena jo noin 16 vuotta. Ja nimenomaan juristitaustaisen tiedemiehen näkökulmasta. Kerron teille tästä aiheesta tänään. Aloitetaan siitä, minkä laajuisen kiinnostuksen kohde kysymys kuolemanjälkeisestä elämästä sitten on. Google-haut voivat antaa siihen osviittaa. Hakusana Life After Death, joka on siellä teillä kuvassakin, niin se tuottaa 10,7 miljardia hakuosumaa. Aika paljolta vaikuttaa. Viittaa aika suureen kiinnostukseen. Verrataan sitten eräisiin muihin suuriin aiheisiin ja kysymyksiin. Christian Religion, ja siitä huomataan, että siellä on noin 7 miljardia hakuosumaa, vähemmän kuin tässä verrokissa. Toinen suuri uskonto, Islam Religion, noin 4,7 miljardia, tai siis niin, 4,5 miljardia itse asiassa tällä hakusanalla noin. Ja sitten ajankohtainen aihe tässä viime aikoina, koronavirus, ja se on noin 6,3 miljardia osumaa. No sitten otetaan tällainen henkilö, Amerikan nykyinen presidentti, joka on Joe Biden. Huomataan, että niitä hakuosumia on paljon vähemmän mitä näissä edellisissä tämmöisissä niin kuin aiheissa. Se on noin 400 miljoonaa hakuosumaa. Ja sitten otetaan tällaisia lisäverrokkeja. United Nations, YK, ja noin 7 miljardia hakuosumaa. Sitten otetaan vielä yksi. United States, Yhdysvallat, Amerikan Yhdysvallat. No siellä on sitten enemmän, siellä on noin 13,5 miljardia hakuosumaa. Ja tässä havaitaan, että vain tämä United States ylittää tämän Life After Death -hakusana. Ja nämä muut ei. Eli tämä puhuu vahvasti sen puolesta, että kyse on laajaa kiinnostusta herättävästä aiheesta. Mutta tämä aihe on usein käsitelty uskonnollisten auktoriteettien kautta tai siten, että materiaalisia ilmiöitä tutkivat tiedemiehet ovat halunneet selittää ilmiöitä jotenkin oman näkökulmansa kautta. Myös paljon on sitten yksilöllisiä kokemuksia ja yksilöiden sisäisiä valaistumisia. Tällaisia näkökulmia ja aiheita tähän laajasti keskusteltu ja kiinnostusta herättävään kysymykseen on näin karkeasti esitetty. No sitten tähän minun näkökulmaani. Eli tässä selvänä vähemmistönä on tämä näkökulma, joka minulla on kiinnostuksen kohde, ja se näkökulma on todisteiden etsiminen tästä väitetystä ilmiöstä, eli hyvin erilaisten henkimaailmaan viittaavien ilmiöiden, tapahtumia ja kertomusten käsitteleminen mukaillen oikeudellista näyttöharkintaa ja tieteellisten metodien soveltamista tämän hyvin laajan aineiston käsittelemiseen ja hahmottamiseen. No, kuitenkin tämä haku Afterlife Evidence silti tuottaa 10 ja,
ja 500 000 noin osumaan sekin. Vaikka se nyt on sitten hyvin pieni verrattuna tähän hakusanaan Life After Death, joka siis kattaa tämän ilmiön käsittelyn kokonaisuudessaan. Sitten seuraavaksi pohditaan sitä kysymystä, että millä laajuudella tätä henkisyyttä, aitoa henkisyyttä on sitten käsitelty julkisuudessa, nimenomaan valtamedioissa. Voisi katsoa näin, tai minä katson näin, että julkisuudessa, tässä isojen medioiden valtavirrassa on melko vähän tällaista todellista henkistä sisältöä. Siellä kuvassa on tämä Suomen evankelis-luterilainen kirkko, että jos nyt sitten katsotaan, että miten tämmöisessä isossa julkisuudessa kirkon edustajat ovat tulleet esiin, niin näkisin niin, että he usein tulevat esiin sitten tämmöisessä eettis-poliittisissa kysymyksissä enemmänkin kuin oikeasti ja syvästi henkisissä. Eli siellä kirkon ihmiset usein pohtii sitä, että julkisuudessa, siis valtajulkisuudessa, että voidaanko homoseksuaalia vihkiä vai ei avioliittoon kirkossa, vai pitääkö sitten kirkon väen jopa liittyä tämmöisiin ylpeysliikkeisiin, jossa ylpeys ei välttämättä anna sijaa toisin ajattelulle. Myös sitten nämä kirkon edustajien esille tulot suhteessa ilmastokysymykseen, kehitysapupolitiikkaan, tulonjakoon, maahanmuuttoon tai koronainjektioihin, niin kyllä katsoisin, että ne ovat enemmänkin tällaista poliittis-eettistä keskustelua, vaan ei oikeastaan sitten tämmöistä syvästi henkistä keskustelua. Minä näen niin, että tämmöisen henkisen keskustelun ihan ytimessä on usein lähtökohta se, että onko ihminen vain se ruumis ja keho, joka varmasti riidattomasti aina ennen pitkää sitten kuolee ja hajoaa, siis se keho. Vai onko ihminen lisäksi jollakin tavalla henki, jolla elämä jatkuu jonkinlaisessa henkimaailmassa. Siis sen jälkeen, kun tämä niin sanottu aineellinen ruumis kuolee ja hajoaa. Tähän kysymykseen minä haluan tuoda oman panokseni. Se ei ole uskon ja uskonnollisuuden näkökulma. Se ei ole oman sisäisen valaistumisen näkökulma. Se ei ole myöskään auktoriteettien, viisauden ja ilmoitusten näkökulma. Minä pyrin perustamaan oman tämän näkökulmani siihen, että miljoonilla ihmisillä on ollut tähän kysymykseen liittyviä erilaisia havaintoja ja kokemuksia eri kulttuureissa, eri aikoina ja jäsentyneesti ja loogisesti tieteellisillä metodeilla tällaista laajaa havainto- ja tapahtumatietoa on käsitelty ainakin 150 vuotta. No, seuraava kysymys on se, että mitä kirjallisuutta ja muuta aineistoa tästä aiheesta löytyy, nimenomaan todisteiden ja todistelun näkökulmasta. Löytyy kyllä sekä uudempaa kirjallisuutta että klassikoita, joissa siis näissä kaikissa on etsitty ja käsitelty henkimaailmaan viittaavia todisteita. Tämä englanninkielinen sopiva hakusana ja englanninkielinen termi tälle kysymykselle on vakiintuneesti tämä afterlife. Eli jos haetaan globaalisti tietoa tästä kysymyksestä, niin se afterlife on semmoinen hyvä hakusana. Ja siellä nyt on tällainen haku tehty ja ykkössivu siellä esillä. Eli hakusanalla tai hakusanayhdistelmällä Afterlife Evidence and Books löytyy näitä. Siellä on yhtenä tässä ykkössivulla
tämä minulle hyvin tuttu ja tärkeä kirja, juristi Victor Tsammitin kirja, Lawyer Presents the Evidence for the Afterlife. Eli lakimies esittää todisteita siitä, että ihmisen elämä jatkuu kuoleman jälkeen. Näin toi afterlife-termi nyt tässä käännetty. Minulla on todella ollut sitten, eli katsotaan sitten seuraavasta kuvastakin. Eli minulla on ollut erityisessä seurannassa tämä juristitaustainen eläkeläinen Victor Tsammit. Hänellä on aika lailla samantyyppinen tausta kuin minulla, eli käytännön juridista uraa ja sitten myös tämmöistä tieteellistä koulutusta ja harrastuneisuutta. Niin hän on tehnyt viikoittain jo 22 vuoden ajan, niin kuin siinä näkyy, The Only Weekly Multimedia Report on Empirical Research in the Afterlife in the World, eli tällainen multimedia-esitys, jossa sitten on tästä juristitiedemiehen ja oikeudellisen näyttöharkinnan näkökulmasta, eli Evidence and Science lukee siellä yläkulmassa, niin käsitelty näitä kysymyksiä. Ja siitä näkee, että jos tämän sivun hakee, niin sen voi, jos on asiasta kiinnostunut, niin pystyy sitten ilmaiseksi jokainen tilaamaan sähköpostit. No sitten seuraavaksi tähän kysymykseen siitä, että mikä on sitten tämä tavallaan klassinen puoli näissä tutkimuksissa, niin yksi semmoinen merkittävä klassinen tutkija 1800-luvulta on tämmöinen Allan Kardec. Ja hän on tehnyt tutkimusta tieteellistyyppisillä metodeilla hyvin laajasta aineistosta medioiden välittämiä viestejä. Ja näiden tutkimusten ja kirjojen suomenkielisistä versioista saa kiittää Pekka Karkaista ja hänen puheenjohtamansa yhdistystä Allan Kardecin opin ystävät ry:tä. Tämä, mikä siinä on esillä, on tämän yhdistyksen sivulta. Mutta sitten on näitä kirjoja myös äänikirjoina saatavissa YouTubesta, että tällaistakin käännöstyötä on tehty. Tässä esillä on tämä jälkimaterialistinen tiede, siis klikattuna tämän yhdistyksen sivulta. Ja tämmöinen jälkimaterialistisen tieteen julistus, mikä tuolta sivulta myöskin löytyy, niin se on pitkälti myös minun omaan näkökulmaani näihin kysymyksiin. No sitten käsitellään kysymystä siitä, että mitä minä tässä nyt sitten tarkoitan havainnoilla. No omin korvin kuultua ja omin silmin nähtyä ja muuta kokemusperäistä kokemista. Näissä kuolemanrajakokemuksissa voidaan sanoa, että siellä on sitten jonkinlaisen sielun silmin tai korvin aistittua. Ja sitten näiden kaikkien kokemusten raportointia. Eli oikeudelliseen yhteyteen liitettynä ja sitä kautta ajateltuna tämä on aika lailla sama kuin ottaa vastaan todistajan kertomus hänen kokemuksestaan. Ja vastakohtana tässä on sitten vastakkaisena vaihtoehtona olisi usko erilaisiin auktoriteetteihin tai muu taipuminen sellaiseen, jossa ihminen edistää tai säilyttää omaa turvallisuuden tunnettaan, sosiaalista asemaansa tai sosiaalisia suhteitaan. Voisin avata tätä jännitettä havainnoimisen ja uskomisen välillä yhdellä kertomuksella ja sitten lisäksi yhdellä vitsillä. Eli Galileo Galilei, tunnettu klassikko tiedemies. Galileo Galilein tapaus on siellä esillä. Niin hän haastoi silloin vallinnutta maailmankuvaa
maasta kaiken keskuksena. Ja tässä Galileo Galileen haastamassa maailmankuvassa nimenomaan sitten aurinko kiersi maata. Ja pohjana tälle haastamiselle oli kaukoputkella tehdyt havainnot. Tähän liittyy sellainen kertomus, että Galilei pyysi kirkonmiehiä katsomaan kaukoputkeensa ja toteamaan havainnot itse. Ja kerrotaan, että he kieltäytyivät sillä perusteella, että heidän mielestään paholainen sinne vain kuvia asettelee. No sitten on tämä, lupasin tällaisen vitsin. Eli itse asiassa olen kuullut tämän ystävältäni Kari Uotilta, joka on monen mielestä Suomen paras juristi ja monen mielestä myös varmaan Suomen hauskin juristi. Joka tapauksessa, kun hänen kanssaan on kuljettu, niin tilannekoomisia sutkautuksia ja vitsejä on riittänyt kiitettävästi. No, tämä vitsi meni jotenkin niin, että liittyy silmiin ja korviin ja tähän havainnoimiseen. Eli mies tuli yllättäen kotiin ja näki vaimonsa ja parhaan kaverinsa niin sanotussa seksiaktissa. Ja mies kuuli ja näki tämän selvästi. Siis omin silmin näki, omin korvin kuuli. Mutta tämä kaveri kuitenkin sanoi tälle yllättäen kotiin saapuneelle miehelle, että ei tässä mitään ole tapahtunut. Kyllä kai sinä nyt sentään kaverin sanaa ja vakuutteluun enemmän uskot kuin pelkkiin omiin silmiisi ja korviisi. No, näitä uskomisia ja luottamisia, luottamusta vaativia auktoriteetteja ja kavereita kyllä riittää eri elämän alueilla. Näille on vaikea hyväksyä kokemustietoa, joka on sitten vastoin heidän intressejään, uskomuksiaan ja tottumuksiaan. Näiden afterlife-asioiden osalta on oikeastaan kaksi hyvin erilaista tahoa, jotka vaativat omaa auktoriteettiaan ratkaisevaksi näissä asioissa. Uskonnolliset auktoritatiiviset tekstit ja etenkin tietynlaiset tulkinnat niistä. Tältä pohjalta vaaditaan auktoriteetteihin uskomista sen sijaan, että käsiteltäisiin ilman ennakkokäsityksiä erilaisia ihmisten kokemuksia ja erilaisia ilmiöitä. Toinen auktoriteetti-ilmiö liittyy oikeastaan sitten aineellisia lainalaisuuksia tutkiviin tieteisiin, luonnontieteisiin. Eli kemia, fysiikka ja biologia esimerkiksi tutkivat erilaisia aineellisia ilmiöitä. Minä pidän kuitenkin hyvin kyseenalaisina sitä, että aineellisiin ilmiöihin vuosikymmeniä huomionsa kiinnittäneet tiedemiehet voisivat omasta tällaisesta näkökulmasta niin sanoa jotakin uskottavaa sellaisesta tutkimuskohteesta, joka on ihan jotakin muuta kuin nämä aineelliset tutkimusten kohteet. No, koska näillä tieteillä on ollut hyvää selitysvoimaa ja arvoa aineellisten ilmiöiden ennakoinnissa ja hallinnassa, hyvää apua monenlaiseen ihmisten elämänhallintaan, niin moni tämän alueen edustaja on kyllä yrittänyt selittää erilaisia tapahtumia, kokemuksia ja ilmiöitä aineellisten selitysten piiriin. Mutta usein kuitenkin tällä alueella varsin tarkoitushakuisesti, ennakkoluuloisesti ja kapeakatseisesti. Itse asiassa tällainen luonnontieteellinen näkökulma ja siihen pidättäytyminen, näin voisi sanoa, niin oli kyllä minunkin näkökulmani vielä 16-17 vuotta sitten. Jos tilanne on se, että on olemassa tämmöinen
ehdoton ennakkokanta, että kaikki selittyy aineellisilla ilmiöillä, niin kyllä aina tällainen vahva asenne, jotkut selitykset kehittää ihan mihin vaan voisi sanoa näin. No kun sitten tilanne on se, että uskomukset, auktoriteetit, henkilökohtainen valaistuminen tai materiaalisia ilmiöitä tutkivat luonnontieteet eivät ole minun näkökulmani tähän kysymykseen elämästä kuoleman jälkeen ja henkimaailmasta, siis tästä afterlife-kysymyksestä, niin kerron sitten, mikä se tarkkaan ottaen on. No siellä on kuvassa sitten tämä Chammit ja hänen vaimonsa Afterlife Evidence otsikolla ja tämä Chammitin kirjakin siinä. No joo, minun näkökulmani on aika pitkälle samanlainen kuin tällä juristi Chammitilla. Ensinnäkin soveltuvin osin voidaan käyttää kaikenlaista sellaista, mikä on opittu vuosisatojen tai oikeastaan voisi sanoa jopa vuosituhansien ajan oikeudellisesta näyttöharkinnasta. Siinä on kyse siitä, että otetaan siis vastaan harkittavaksi henkimaailmaan viittavat kertomukset, dokumentit, tallenteet ja tutkimukset ikään kuin ne olisi esitetty näyttönä oikeudenkäynnissä. No, tässä pitää kuitenkin muistaa sellainen asia, että oikeustiede sinänsä on pitkälti normitiedettä ja näyttöharkinnan kysymykset ovat juristien koulutuksessakin hyvin pienessä roolissa. Ja jos katsotaan isoja perinteitä länsimaista oikeutta, niin antiikin Roomassa oli käytäntöjä, jossa oikeusoppineet eivät ottaneet näytön osalta riitaisia ja epäselviä asioita työn alle ratkaistavaksi. Itse asiassa Suomen korkeimmassa oikeudessa on vähän samaa henkeä ja muuallakin länsimaissa yhä edelleen perinteet jatkuu. Ja usein myös sitten näyttöharkinnan kysymykset ratkaisee ainakin eri länsimaissa maallikkolautakunta. Ja tosiaan myös Suomessa korkein oikeus ottaa vain hyvin harvoin ratkaistavakseen sellaisen asian, jossa sen pitäisi ottaa kantaa näyttöharkintaan. Mutta kuitenkin oikeudenkäynneissä näyttöharkinta on usein se, todella usein, jopa useimmiten, se on se, joka on ratkaiseva. Ja onhan näyttöharkintaakin kyllä tutkittu, varsinkin jos katsotaan globaalilla tasolla. Ja onhan niinkin, että korkein oikeus Suomessa antaa silloin tällöin ennakkoratkaisuja siitä, miten sen mielestä näyttöharkintaa tulee tehdä. Pidän välttämättömänä myös systemaattista ja loogista tiedonhallintaa. Sillä runsasta aineistoa hallitaan. Ja tässä jo todettiin, että näistä kysymyksistä sitä aineistoa myös runsaasti riittää. Victor Chammit käyttää termiä scientific method, tieteellinen metodi. Ja minulla tämä resonoi sikäli vahvasti, että olin Helsingin yliopiston oikeustieteellisessä tiedekunnassa 2001-2016 välisenä aikana metodiseminaarilla opettamassa. Se päättyi silloin 16 vuonna siihen, että esimieheni Ari Hirvonen ilmoitti, että tätä on tiedekunnalle liian kallista tehdä dosenttiopetuksena ja se siirtyy sitten muualta rahoituksen saaville tutkijatohtoreille. Vastaavia ilmiöitä ilmeisesti yliopistolla on muitakin. Mutta operoidaan sitten normitiedolla, kuten yleensä oikeustieteessä tehdään, tai sitten ihan millä tahansa tiedolla. Ja afterlife-tutkimuksessa siis etenkin ihmisten kertomuksilla, kokemuksistaan ja tallennetuista ilmiöistä, niin tämän tiedon hallinnan kannalta on aivan välttämätöntä kyetä operoimaan tietoa eri abstraktiotasoilla. Eli tämä tarkoittaa siis sitä, että korkeammalla abstraktiotasolla on se, mikä on yhteistä monilukuiselle tiedolle. Eli kokonaisuuksien hahmottaminen tässä on kyseessä. Yksittäisten tiedon sirpaleiden merkitystä voidaan arvioida, kun niitä sitten voidaan tarkastella suhteessa kokonaisuuksiin. Eli näihin korkeamman abstraktiotason entiteetteihin.
Oikeustieteessä tällaisia ovat muun muassa oikeusperiaatteet, jotka sitten muodostuvat yksittäisistä sääntelyistä ja muista oikeuslähteistä, ja joiden valossa sitten takaisin kytkennällä tarkastellaan yksittäisiä oikeuslähteitä. Ja normitieto tai sitten mikä tahansa tieto voidaan hahmottaa eri abstraktiotasolla. Ja sen kanssa operoidaan eri abstraktiotasoilla. Minä olen tällaisia asioita paljon tutkinut yleisen oikeustieteen ja tieteen teorian tasolla, mutta käytännön tutkimussovelluksena myös muun muassa aikana SAK:lle tilaustutkimuksessa työllisyyden edistämisen oikeusperiaatteesta. Tietenkin tämä on minulla perusta kaiken normitiedon ja muunkin tiedon hahmottamisessa käytännön juristityössä. Ja totta kai olen yliopisto-opettajana pyrkinyt saamaan opiskelijoita kiinnostumaan tiedonhallinnasta abstraktiotasojen suhteissa. Tämä sama yleinen asetelma, eli tiedon hahmottaminen eri abstraktiotasojen yhteyksissä, niin se toimii kaikessa tiedonhallinnassa. Ja sillä on pitkät juuret ja perinteet länsimaisessa tiedon ja tieteen filosofiassa. Ja taaksepäin aina Platonin ideaoppiin saakka, eli antiikin Kreikan filosofiaan. Ja tätä perinnettä myös laadukas afterlife-tutkimus toteuttaa. No sitten erittäin tärkeää tällaisessa näytön arvioimisessa on myös se, niin kuin kaikessa tieteessäkin ja voisi olla kaikessa muussakin asioiden miettimisessä ja harkinnassa, niin tärkeää on se, että ihmisille luontaisten lukuisten virhepäätelmätaipumusten vaikutus, cognitive bias siellä, siitä on kysymys, jos englanniksi halutaan tätä tietoa ja englanniksi sitä tietysti löytyy, niin suomeksi siis virhepäätelmätaipumukset, niin niiden vaikutus ja merkitys on syytä ymmärtää. Tällaisille virhepäätelmätaipumuksille on altis sekä kokemuksistaan kertova että näitä kokemuksia kuunteleva tai sitten ilmiöitä ja tapahtumia pohdiskeleva ihminen. Ja näitä virhepäätelmätaipumuksia todella pitäisi pyrkiä tunnistamaan ja niiden vaikutusta hallitsemaan, jotta sitten näyttöharkinta tai mikä tahansa muu tiedolla operointi olisi luotettavaa. Siis myös sitten tällainen henkimaailmaan viittaavan tiedon käsittely. No sitten yksi tärkeä näkökulma tiedonhallinnassa on se, että ymmärretään kontekstisidonnaisuuden merkitys. Ja tuolla kuvassa lukee oleminen ja aika sen tähden, että tämän asian ymmärtämiseen voidaan ottaa lainaksi nämä Heideggerin käsitteet oleminen ja aika. Ja oleminen tässä viittaa siihen, että kun havainnoitsija on jonkinlaisen kulttuurin ja ympäristön vaikutuksessa, niin se vaikuttaa myös havaintoihin. Tämä aika taas viittaa siihen, että samassa kulttuurissa ja ympäristössä ajan kuluminen ja muutos muuttaa tätä havainnointiympäristöä. Jos tilanne on se, että meille tulee eri kulttuurien piiristä ja eri aikoina kuitenkin samanlaista henkimaailman olemassaoloon viittaavaa tietoa, niin tällä voidaan argumentoida vahvasti sen puolesta, että me silloin olemme tavoittaneet oikeita ilmiöitä sen sijaan, että me olisimme tavoittaneet vain itse ilmiön sijaan havainnoinnin reunaehtoja. Siis olisimme vain tavoittaneet ilmiön sijasta tällaisia erilaisia kulttuurillisia ennakkoluuloja ja uskomuksia, joiden valossa havaintoja tulkitaan ja ymmärretään. Eli jos tässä kategoriassa oleminen ja aika, ne huomioiden saadaan samanlaisia havaintoja, niin voidaan sanoa, että ollaan aika luotettavalla pohjalla.
Heideggerista päästään luontevasti myös yhteen tärkeään näkökulmaan näissä yhteyksissä ja monissa muissakin yhteyksissä tärkeään näkökulmaan. Eli siihen, että ihmisiä ei ole syytä mitätöidä eli kansiloida millään perusteella. Vaan näyttöä vastaanotettaessa on syytä keskittää huomio siihen, mitä ihminen tietää ja mitä hän kertoo. Ja myös se, että antaa kaikkien kertoa, mitä kertoa haluavat. Heideggerista päästään myös siihen, että näissä kysymyksissä, että Heideggerhan oli siis tämä Saksan kansallissosialistisen puolueen jäsen, mutta kuitenkin sitten toisen maailmansodan jälkeen nimenomaan juutalaiset filosofit ovat jatkojalostaneet hänen filosofiansa. Ja toinen esimerkki näistä voidaan ottaa siitä, että Hitlerin Saksan rakettimiesten osaamisen käyttö muun muassa USA:n kuu- ja muussa avaruusohjelmassa on ollut samanlainen esimerkki siitä, että ihmisten tietoa ihmisiä kansiloimatta rohkeasti otetaan käyttöön. Ja todennäköisesti myös vakoilun kautta saattoi Neuvostoliittokin hyötyä. Ja ihmiskunta, jos tavoitteena on edetä avaruuteen ja avaruudessa. Ja kun otetaan vastaan näyttöä henkimaailmaan liittyvistä kysymyksistä, niin huomion ehdoton ydin pitää olla siinä, mitä ja miten henkilö tähän liittyen kertoo, ei siis missään henkilön taustoissa. Ja tämä on varmasti moneen muuhunkin asiaan sellainen, joka olisi syytä huomioida ja ottaa vakavasti, jotta asioita ymmärretään ja asiat edistyvät kaikenlaisen kuppikuntaisuuden sijasta. No sitten otetaan yksi näkökulma, joka nyt sitten on näissä kysymyksissä ollut sellainen, jolla on ollut iso merkitys, kun näistä asioista on keskusteltu, niin otetaan se nyt tähän myös sitten käsittelyyn. Ja Mooseksen viides kirja, 18. luku, joka on siellä esilläkin, niin se on näissä yhteyksissä yleensä sitten nostettu jollakin tavalla esille. Eli siellä ilmenee, että moititaan vahvasti sellaisia, jotka kysyisivät neuvoa kuolleilta. Ja monia muitakin asioita siinä sitten vahvasti moititaan niin, että jokainen, joka sellaista harjoittaa, on iljetys Herralle. Ja juuri näiden iljettävien tapojen vuoksi Herra teidän Jumalanne hävittää ne kansat tieltänne. Eli tässä on tausta se, että Raamatun juutalaiset oli saapumassa sinne maahansa ja siellä oli ihmisiä jo kai olemassa, joilla sitten oli tämmöisiä tapoja. No joka tapauksessa tällä on ollut sitten keskustelussa iso merkitys, että miten sitten kristityn pitää suhtautua tällaisiin asioihin. No useat kristityt, ehkä jopa enemmistö, on sitten tulkinut tätä sillä tavalla, että kaikki yhteydenpito henkimaailmaa olisi jotenkin Jumalan tuomitsemaa. Jopa tämä afterlife-tutkimus olisi sellaista. Minä luen tätä sanamuodon kautta kuitenkin niin, että siinä tuomitaan kritiikitön käskyjen ja ohjeiden ottaminen henkimaailmasta. Minä olen sitä mieltä, että kaikkiin käskyihin ja ohjeisiin pitää suhtautua jollakin kriittisyydellä, ihan siitä riippumatta, mistä ne tulevat. Siis tällaisella aattelepa itse -periaatteella. Sitäkin voi tietysti miettiä, että missä määrin mahdolliset henkimaailman kontekstissa elävät henget, jos sellaisilta tai sellaisia ohjeita tulee, niin voivat sitten ymmärtää sitä kontekstia, jossa me tässä maailmassa elämme. Viittaan tähän Heideggerin olemiseen ja aikaan.
Moni media myös korostaa sitä, että henkimaailmasta kommunikoivat yleensä välttävät antamasta tiukkoja ohjeita ja käskyjä. Ja se viesti medioiden kautta usein läheisille henkimaailmasta tähän maailmaan on sellainen, että elämä jatkuu henkimaailmassa, vaikka ruumis tässä maailmassa kuolee. Ja sitten usein näissä yhteyksissä voi tulla jotakin lohdutusta elämän traumaattisiin kipukohtiin ja rohkaisuja parempaan elämään. Mutta jos tällaisessa mediaalisessa toiminnassa sitten väitetään jonkun ison auktoriteetin antavan käskyjä, vaikkapa sitten Jeesuksen, niin silloin on kyllä minun mielestäni syytä epäillä vahvasti tällaista viestinvälittäjää huijariksi. Varsinkin jos tällä viestinvälittäjällä on niin sanotusti oma lehmä ojassa. Tällaista on minulle tullut töissänikin esille. Esimerkiksi tämmöinen kultti, jossa eräs henkilö esitti välittävänsä Jeesuksen äänen ja sitten siinä joukossa myös Jeesuksen testamenttauskäskyn tämän välittäjän perheen hyväksi. Aion siinä siis testamentin moitekannetta ja tästä jutustahan on paljon somessa ja valtamedioissa. Ei siitä sen enempää, mutta tämmöisiä asioita on syytä miettiä ja olla tarkka ja varovainen. Olen myös ymmärtänyt, että myös monilla medioilla on huoli siitä, että yhteyslinjalle ei tulisi pahantahtoisia henkiä ja näillä medioilla on erilaisia tapoja torjua tällaista. Esimerkiksi tällaisen voi käyttää Isä meidän -rukousta, joka on siis Jeesuksen opettama rukous. No Jeesuksesta, jos mennään Raamattujen Uuteen testamenttiin, niin löytyy näistä yhteyksistä mielenkiintoinen tällainen yksityiskohta, tämmöinen tarina, kolmen evankeliumin kertomus Jeesuksesta kirkastusvuorella. Eli katsellaan sitä Markuksen evankeliumin kautta ensin. Ja kuuden päivän kuluttua Jeesus otti mukaansa Pietarin, Jaakobin ja Johanneksen ja vei heidät korkealle vuorelle yksinäisyyteen pois toisten luota. Siellä hänen ulkomuotonsa muuttui heidän nähtensä ja hänen vaatteensa alkoivat hohtaa niin kirkkaan valkoisina, ettei kukaan vaatteen valkaisija maan päällä voi sellaista saada aikaan. Sitten heille ilmestyi Elia ja hänen kanssaan Mooses ja nämä keskustelivat Jeesuksen kanssa. Eli tässä on tämmöinen tapahtuma, jossa edesmenneitä tai ei ainakaan täällä aineellisella tasolla olevia henkilöitä tuli sitten keskustelemaan Jeesuksen kanssa. No, tämä sama löytyy sitten, tämä kertomus löytyy myös Matteuksen evankeliumista. Eli siellä hänen ulkomuotonsa muuttui heidän nähteensä, hänen kasvonsa loistivat kuin aurinko ja hänen vaatteensa tulivat valkeiksi kuin valo. Samassa heille ilmestyivät Mooses ja Elia, jotka keskustelivat Jeesuksen kanssa. Sitten voidaan katsoa vielä Luukkaan evankeliumista. No siellä tämä sama kertomus ja siellä myös sitten kerrotaan, että mistä siellä sitten olisi puhuttu. He ilmestyivät taivaallisessa kirkkaudessa ja puhuivat Jeesuksen poislähdöstä, joka oli toteutuva Jerusalemissa. No, tätä kirkastusvuorikertomusta on tulkittu myös niinkin, että, ja siltähän se varmasti monesta myös näyttää, että Jeesus oli muiden ansioiden ja ominaisuuksien ohella myös vahva materialisaatio medio.
Monilla on sitten kyllä myös erilaisia selityksiä ja ehkä näitä selityksiä senkin tähden, että ei tarvitsisi myöntää Jeesuksen olleen yhteydessä oman uskontonsa ja kansansa kannalta merkittäviin edeltäjiinsä. Siis tämmöisissä yhteyksissä vähän niin kuin median lailla. No sitten vielä oikeastaan viimeinen näkökulma tällä erää näihin asioihin. Kysymys siitä, että voiko näyttöä, kun näytöstä minä juristina ja juristitiedemiehenä puhun, niin voiko näyttöä tässä afterlife-kysymyksessä sitten lajitella ja teemottaa jollakin tavalla. Jos tätä vertauskohtaa haetaan oikeudenkäynneistä Suomessa, niin meillähän nykyään kuullaan todistajia ja asiantuntijoita. Todistajat kertovat omista kokemuksista, asiantuntijat tuovat tietoa tältä abstraktimmalta tasolta, niin sanotuista kokemussäännöistä. Ja nämä kokemussäännöt perustuvat siis suureen määrään havaintoja, tämmöistä tieteellistä prosessia, ja niistä sitten näistä havainnoista tehtyä tutkimusta ja tiedettä. No, tätä voidaan sitten soveltuvin osin käyttää, kun kuullaan ihmisiä tai otetaan vastaan näyttöä ihmisten kertomuksina henkimaailmaan viittaavista kokemuksista ja ilmiöistä. On siis ihmisiä, joilla on omia kokemuksia, jotka viittaavat henkimaailmaan. Ne olisi nyt niin kuin enemmän sitten tämmöisiä todistajia. Sitten on tutkijoita ja tutkimuksia. Ja tutkimuksia, joissa on käsitelty suuria määriä havaintoja ja ilmiöitä, jotka viittaavat henkimaailmaan, ja niissä tutkimuksissa sitten on tehty niistä kokoavia johtopäätöksiä. Jos ne on hyviä tutkimuksia, niin tämän tyyppisiä metodisia seikkoja huomioitu, joita tässä kävin aikaisemmin lävitse. Ja oikeudenkäyntikonteksteissa, jos tätä vertauskohtaa haetaan, niin rinnastan tällaiset sitten asiantuntijalausuntoihin. No, selvää rajahan tällaisissa kategorioissa ei ole, ei ole oikeudenkäynneissä eikä ole muissakaan yhteyksissä. No, sitten jos näistä näytön laaduista puhutaan, niin voi olla myös erilaisia ääni- ja kuvatallenteita, jotka viittaavat henkimaailman ilmiöihin. Sitten oikeudenkäynneissähän näyttöä myös teemotetaan ja voidaan tällaista teemotustakin näissä yhteyksissäkin käyttää, esimerkiksi teema mediot. Jotkut voivat kertoa käyneensä medioilla, ja niissä on usein tullut esille paljon asioita, jotka ovat olleet vain tämän mediolla käyneen ihmisen ja hänen kuolleeksi läheiseksi esittäytyneen ihmisen tietämiä asioita. Näitä kokemuksia on ainakin sadoilla tuhansilla ihmisillä, jos ei miljoonilla, ja niitä on sitten ainakin 150 vuoden ajalta myös sitten systemaattisesti käsitelty erilaisissa tutkimuksissa. Ja monet mediot itse voivat olla näissä asiantuntijaa rinnasteisessa roolissa. Sitten voi olla tällainen teema, seuraava teema, kuin kuolemanrajakokemukset. Eli jotkut kertovat varsinkin sydänpysähdystapauksissa kokeneensa tämmöisiä kuolemanrajakokemuksia, ja niissä on ollut havaintoja kehon ulkopuolisista hoitotoimenpiteistä, kun ollaan usein sairaalassa näissä olosuhteissa, ja tai sitten tämän sairaalan rakennuksen ja sen ulkopuolen tapahtumista. Näitä on dokumentoitu vähintään tuhansia, ja näistä on kokoavaa ja tietoa jäsentävää tutkimusta olemassa. Tämä
jälkimateriaalistisen tieteen julistus, jonka tuossa otin esille, niin on tehnyt seuraavanlaisia päätelmiä näistä tällaisista havainnoista. Eli sydämen pysähdyksen aikana ilmenneiden kuolemanrajakokemusten perusteella voidaan päätellä, että aivot ovat henkisen toiminnan lähetin vastaanotin, eli mieli voi toimia aivojen kautta, mutta se ei ole niiden tuotos. Kyseisten kuolemanrajakokemusten ja niitä tukevien mediolta saatujen todisteiden perusteella voidaan lisäksi olettaa, että tietoisuus jatkaa olemassaoloaan kehon kuolemasta huolimatta. Ja että on olemassa myös muunlaisia kuin fyysisiä todellisuuden tasoja. No sitten voisi olla tällainen teema kuin poltergeistit. No, tämä tarkoittaa sitä, että joillakin on kokemuksia näistä niin sanotuista poltergeisteista, siis esineiden liikkumisesta itsestään ja muusta sen tyyppisestä. Näitäkin on dokumentoitu kymmeniä tuhansia ja näistä on olemassa kokoavaa ja jäsentävää tutkimusta. Sitten tällainenkin teema voisi näissä yhteyksissä olla kuin kertomukset jälleen syntymisistä. Ja nimenomaan nämä on usein lasten kertomuksia. Eli monet lapset ovat kertoneet, että heillä on muistoja edellisestä elämästä. Siinä on muutamia tällaisia YouTube-videoitakin tästä aiheesta vielä suomen kielellä. Näitä löytyy paljon, jos sitten ottaa vielä englanninkielen siihen mukaan. Niin näitä tällaisia lasten kertomuksia on systemaattisesti tutkittu, siis ainakin satoja tapauksia, mahdollisesti jopa tuhansia. Ja näissä on havaittu, että niitä paikkoja ja ihmisiä, joista lapset ovat kertoneet siis edellisessä elämässään kohdattuna ja tapahtuneena, niin näitä on sitten etsitty ja näitä on sitten myös löydetty. No sitten yksi tämmöinen iso teema näissä yhteyksissä on aavehavainnot. Eli monilla on havaintoja aavemaisista hahmoista, esimerkiksi sama jotakin sillä paikalla aiemmin elänyttä ihmistä muistuttava hahmo näyttäytyy jollakin tavalla, yleensä utuisesti kyllä, niin näyttäytyy sitten eri ihmisille eri aikoina tässä samassa paikassa. Eli tämän tyyppisiä havaintoja ihmisillä on ja niitäkin on paljon ja myös niitä on sitten systemaattisesti käsitelty. Tässä on siis joitakin teemoja ihmisten kokemuksista ja kertomuksista. Ei todellakaan mitenkään mikään tyhjentävä teemaluettelo tältä alalta, mutta varmasti näitä merkittäviä teemoja tässä edellä kävin lävitse. No sitten on myös teknisten laitteiden avulla saatuja viitteitä henkimaailmasta. Globaalisti tältä alueelta on olemassa laajamittaista tutkimusta, englannin kielellä sitä löytyy, mutta jos halutaan suomeksi jotakin, mitä kannattaa erityisesti mainita ja alleviivata, niin sanoisin näin, että Suomessa nämä aavedatan ihmiset ovat tehneet paljon työtä ja erilaisia tubeja ja TV-ohjelmia tällä alueella. No, tämä on sitten tällä kertaa tästä aiheesta. Mut jos olette sitä mieltä, että tästä aiheesta kannattaa puhua myös suomeksi. Englanniksihan siitä on paljon puhuttu. Ja on ihan merkittävästi suomeksikin. Mutta jos haluatte tämän aiheen käsittelyä suomeksi edistää, niin jakakaa tästä ohjelmasta linkkiä eteenpäin. Kyllä minullakin on sitten tarkoitus jatkaa tämän aiheen käsittelyä
uusilla videoilla. Mutta tällä kertaa sanon vain, että palataan asiaan ja hei.